No niin, tekasitko sitä parit lämpimät voileivät tänään tuossa iltaiseksi? Tänään vähän muutakin tekemistä on, mutta ei jaksaa mitään ruokia nyt laitella, niin eiköhän mitä näilläkin pärjäli tämä ilta. Vähän näitä laittaa. Olisiko kahden kun laittaisi? Tullopo syötyös tullut. Hollasin jälkiunipaloja. Ihan hyviä leipiä. Laitan tuossa vähän pohjalle tuota haintsia. Vähän makeutta antamaan, kun tuo ruisleipä sen verran hapaa tätä vartaan. Ei mene suu mutrulle. Sitten on noita tonnikalaa tuossa oliiviöljyssä. Mä etin kaikki öljyttit tuohon, niin tulee vähän rasvaa tuohon leijoille. Sitten tuosta tarvii ruveta mitään voita laittamaan erikseen ennen. Siinä ensimmäinen. No nyt sitä on sitä öljyäkin joka paikassa. No. Ei kai se niin vaarallista ole. Tämmönen pikaruoka. Jos mä vähän terveellisempi, olisiko joku pizzan tynkä. Tai eihän siinäkään mitään vikkoa oo. No, tuliko sitä yllättävän paljon tuota tonnikalloa, vaikka neljälle leivälle yhden pörrin jaen. Jep. Se pizza maustettaisi vähän, suhauttaisi siihen päälle. Valkosipuulia pitää aina olla. Maistuu hyvälle näissä. Noin, ja sitten tuosta vähän metukkata pitää tietysti laittaa. Tällainen erinomainen makuusi. Vai tekisikö tälleen tällais ekana tämän juuston tähän, niin sitten saattaisi ihan toi paremmin toi metukka tuohon kylkeen kiinni. Puolet menee pellille. Sehän ei ole hyvä juttu ollenkaan. Mitenkäs menkö sinne nyt kaikki? Teidän piti pysyä siinä leivän päällä. Liian pieniä leipiä vai liian paljon tavaraa leivällä? Noin. Pitäisikö tuohon laittaa vielä vähän? Siinä ei ole tarpeeksi. Mitäs tuonne? Tarkka juttu. Sitten siitä pari aina leivälleen. Kyllä on kylmä ainakin täällä Kuopiossa. Ei voi muuta sanoa. Tuulee niin paljon, että tuntuu oikein pahalle. Vaikka muuten onkin ihan ok keli, mutta se luntakin luon. Sehän tästä vielä puhuttu, kun rupesi lunta tulee. Muistan minä joskus lapsena, niin heinäkuussa sato. Ei siinä kyllä lunta tänne sattaa, vaan rakeita, mutta olihan sekin aikamoinen kokemus kyllä. Siinä sato paljon niitä, ei ollut silleen, että ihan vaan muutaman, vaan työnti ihan urakalla nimittäin muutaman tunnin. Noin. Tälleen aiheesta eksyttyämme sopivasti, niin leivät onkin valmiita. Laitettavaksi uuni. Siinä ei kauan pyörähä tämmöset leivät. Laitamme sinne ja katsellaan sitten minkälaiset siitä saadaan aikaan lopulta. Näin. Ruvetaan maistelemaan. Ei se kauan uunissa mene, kun ei niitä kauan tarvitse pitää tosiaan noita ruisleipä, kun menee niin kovaksi, että onhan ne hyviä.
Jep. Kahvit päälle. Jep, hyvät päivänjatkot vaan kaikille. Morjens.